Tene pēmio lopemmo voiton raudazet saldata trubriekan. Meijan toimittaja ja Reino Rugoev Sanne Laupe o kaksi lentokonehehne. Polikarpov U2 vuodesta 1944 lähtien Polikarpov PO2 oli neuvostoliittolainen yleiskäyttöinen kaksitasoinen ja yksimoottorinen lentokone. Lentokoneinsinööri Nikolai Polikarpov, joka tunnettiin maassamme hevittäjien kuninkaana, suunnitteli sen vuonna 1927. Kaksitason ensilento tapahtui tammikuussa 1928. Kone oli helppo ja vakaa lennettävä. Se tunnettiin lempinimellä Kukuruznik eli maissin viljelijä. Kone oli Neuvostoliiton ilmavoimien alkeiskoulukone. Suuren isänmaallisen sodan aikana koneesta tuli lentotiedustelija ja yöpommittaja. U2 osoittautui parahultaiseksi aseeksi kyseisiin tilanteisiin. Saksalaiset kutsuivat konetta ompelukoneeksi sen äänen perusteella. Suomalaiset rintamamiehet kutsuivat sitä hermosahaksi. Nimi johtui sen helposti tunnistettavasta äänestä ja hitaasta lentonopeudesta. Yöpommituksissa kone, useimmiten kaksi, lennettiin matala lennossa muutaman metrin korkeudessa. Kohdetta lähestyttäessä kone vedettiin ylös, moottori pysäytettiin ja kohdetta lähestyttiin äänettömästi liiteen yön pimeydessä. Jotkut yksikön lentäjät tekevät yli 1000 taistelulentoa sodan aikana. Vihollishävittäjille kone oli hankala alas ammuttava. Yleisimpien hävittäjätyyppien sakkausnopeus oli suurempi kuin U2:n lentonopeus. Ketterä hidas kone onnistui usein väistämään nopeasti ohi lentävän hävittäjän tulen. Erityisen kuuluisaksi konetyyppi tuli vain naisista koostuvan 588. yöpommituslentorykmentin vuodesta 1943 46. kaartin lentorykmentin käytössä. Saksalaiset kutsuivat laivuetta yön noideiksi. Laivue lensi sodan aikana kaikkiaan yli 23 000 pommituslentoa ja pudotti yli 3 000 tonnia pommeja. 23 lentäjää laivueesta oli saanut Neuvostoliiton sankarin arvonimen. Polikarpov 2 konetta valmistettiin vielä sodan jälkeenkin vuoteen 1954 asti. Se on maailman eniten valmistettu kaksitasolentokonetyyppi. Koneita tehtiin yhteensä 33 528 kappaletta.